Täällä ollaan ja Andy McCoy istuu tuossa mua vastapäätä. Terve Andy. No moi moi. Miten menee? Hyvin tässä menee. Kerro, miltä se on kitaran soitto maistunut taas viime aikana, kun olette keikoilla käynyt ja muuta? Se on ollut tosi nasta. Mä venän nyt niinkö innon helmikuuta, kun me aloitetaan rundaaminen. Hän on aika pitkälti telakaan siihen asti. Meillä on jotain jäähallikeikkoa joulukuussa ja tammikuussa jotain ihan sanoa, niin että mä venän sitä rundaamista. Miten sulla on muuten näin, niin sä olit päässyt sun maalauksien kanssa tällaiseen katalogiin, niin voit siitä kertoa jotain? Ei se ole kyse mistään pääsemisestä, se on mun maalausmanageri. Ja nämä katalogit, mitä mä kuulin, niitä on kai painettu, oliko se 30-35 000 joka maailman museoon ja tärkeimpään galleriaan ympäri maailmaa, taidegalleriaan. Ja aivan se nyt niinkö mun pitäisi jo saada jo 2-3 taulua valmiiksi. Sitten mulla on näyttely verran tauluja. Ne on aika isoja duuneja, suuri osa. Ne ei ole sellaisia 30 senttiä. Kertaa 60 senttiä tai mitään sellaista. Vähän bulimpaa matskua. Miten kauan sulla on mennyt, kun sä teit noita isompia? Mä näinkin sen yhden, se oli ihan mielettömän iso. Kauanko sellaisen tekemis kestää? Se on aika sellaista erakon duunia, koska päivissä tulee pitkiä. Totta kai kyllä siihen menee hyvä puolitoista, 2 kuukautta. Vähintään 10 timmaa, parhaimmillaan 18 timmaa päivässä. Et vaan sitten panin musan täysille ja sitten siemastelee punkkuu ja maala. Joo. Mikä on parasta musaa kuunnella silloin kun maala? No mä kuuntelen ihan laitaan, ihan etnisestä musasta, hardcore rock'n'rollin 50-luvun kamaa. Argentiinalaiset tango, flamenco, ihan laidasta. Nyt jos ruvetaan musasta puhumaan ja muistelee vähän noita Walking Down the Memory Lane, niin sä soitit Priardissa aikanaan tää Suomen ensimmäinen punk-bändi ja sit myös 77 tehtiin eka sinkku syksy 77, joo mä olin 13. Ja sitten oli Maukka Perusjätkän kanssa, oli kans jotain. Joo, kaikki nämä vaatteet on mun aatteet, säpinä ja biisejä, joiden nimi mä edes muista enää. Siitä on sen verran aikaa. Mut sit tuli tää Pelle Miljoonan bändi ja teitte tän Moottoritien kuuma levyn ja siitä tuli ihan mieletön hitti Suomessa ja sitä pidetään vieläkin niinku suomalaisen rockin niinku tosi klassikkolevynä. Silloin kun te teitte sitä levyä, nauhoitette sitä, niin tajusit sä itse silloin, että tässä on niinku kovaa matskua, että tästä jengi tulee niinku menemään todella banaaneiksi? No mä hiffasin sen, että hyvä levy siitä tulee, mutta en mä ollut mitenkään niinkö valmistunut siihen, että siitä tulee joku helvetin niinkö sellainen, miksi niitä pylväitä kutsutaan? Joku pylväsnes, joku suomen finski sana, mitä mä muistan. Niinkö suomalaisessa rock-historiassa, eihän sitä sillain kelannut. Ikävin siinä platassa on se, että mä en ole ikinä nähnyt yhtään, eikä Sam Jaffakaan penniikään rojaltei koko levystä. Ja sehän on myynyt ihan helvetisti vuosien mittaan. Mutta tässä näkee, mikä bisnes tämä on. Tämä on niin kuin näitä saatana Atte Blom-konkurssi-affairissa. Siniperho Atte Blom. Minkälaista silloin oli rundaaminen, kun rundasitte silloin sen levyn tiimoilta? Niin minkälaista se oli siellä aikaa Suomessa? No silloin mä hiffasin. Se oli sitä aikaa, kun oli vielä lavat. Mä oon kai vikas sukupolve, joka on nähnyt ne lavat mun ikäluokassa. Et niitä oli helvetisti ympäri Suomea ja nehän sitten kaatui laman aikana yksi toisensa jälkeen. Mutta mä hiffasin puolessa vuodessa, että tämä ikinä voi riittää. Kun me puolessa vuodessa saanettiin tulla 3. kertaa takaisin periaatteessa samoille paikkakunnille. Se on liika tarjontaa. Silloin jengi kelaa, että mä menen tällä kertaa vaan raflaan. Ja soittaa kuitenkin 2 kuukauden päästä uudestaan. Mä tajusin, että pakko lähteä vekeen täältä. Ja siinä on, miksi sanoin, Rocks katosi heti, kun me saatiin oikeat jäbät pystyyn.
siihen bändiin. Mä ja Mike oltiin suunniteltu sitä bändiä noin 14-15-vuotiaista. Ja sitten tosiaan perustitte sitten Hanon, ja sitähän tietääkin sitten suuri osa, ja koska tämä on rock'n'roll-ohjelma ja Hanon historiasta, jos et tiedä, niin hukka teillä ollaan, joten me skipataan se ja siirrytään suoraan siihen, että Hanon jälkeen, Hanon vanhasta jäsenistä sinä ja Nasty Suicide olitte mukana tässä bändissä nimeltä Cherry Bombs. Joo, se oli helvetin hyvä bändi. Se oli enemmän popin suuntaan, melodillinen kuin Hanoi. Mutta se kaatui pitkälti sen laulajagimman Anita Chalmarin alkoholin käytön vuoksi. Se oli vähän liian raskas. Se alkoi ilmestyä keikoille räkäkännissä, ettei se pysynyt jaloillaan ja lauloi ihan nuotin vierestä. Se ei ole oikein maksaneelle yleisölle mun mielestä. Sä hoidat duunis, niin jos sä haluat vetää brenkkuus, sit ei se minnekään keikan aikana katu. Mitä sä luulet nyt niin kuin jälkeenpäin ajatellen, että jos sillä ei olisi ollut näitä pikku-ongelmia ton kastikkeoton kanssa, niin olisiko siitä bändistä voinut tulla isokin bändi sun mielestä? No mä lähdin bändistä, mä lensin takas kotiin Lontooseen New Yorkista iltaa ennen kuin meidän piti tehdä maailmanlaajuinen diili Cherry Bombsin kanssa. Oliko se Epicin kanssa muistaakseni? Ja mä en sanonut mitään, mä vaan lähdin vekeen. Tiedätkö siitä mimistä muuten mitään enää nykyisiä? Onko mitään hajua, mitä se duunaa? Olen kuullut, että se on selvinpäin ja jotain tanssijuttuja. Silloin kai oma tanssistudio Lontoossa. Mä en ollut yhteydessä ja numerot on kadonnut vuosia sitten.